Moikku! Mä tapaan tänään säkenöivän Eerikan, jonka kanssa me lähdetään ihan ekana tutustumaan Porvoon kaupunkiin. Ja hei, mä kuulin, että meitä kahta yhdistää ainakin rakkausteatteri. Mennään! Tää on varmaan hyvä. Moi Eerika! Moi. Tiedätkö sä, mikä päivä tänään on? Minä ja mun päivä. Saanko mä hallin? Moikku! Ihana, kun kutsuit kylää. Mut hei, mitä jos mä lähdettäisiin ihan ekana vähän kiertäneen Porvoon kaupunkia? Joo. Sun pitää varmaan laittaa kengät jalka. Joo. Siis mun mielestä täällä on niin kaunista. Mm. Täällä on ihania vanhoja taloja. Sitten tässä on tämmönen iso joki. Mikä tää joen nimi on? Porvoonjoki. No ylläri. Porvoonjoki. Tykkääks sä asua täällä? Joo, ja mä asun myös Sankajärvellä. Miksi? Koska mun vanhemmat on eronneet ja meidän pitää mennä hoitamaan mun isomman vanhempien tilaa Sankajärvelle. Okei! No mut hei, ihanaa, että te sinne menitte auttelee. Mites sitten sun kaverit? Mulla on molemmissa paikkakunnissa kavereita. Ihanaa, mutta toikin on sikakivaa. Mm. Sitten vähän niinku kaikkialla. Niin. Kuinka hyvin sä, Eerika, tunnet Porvoon? Ihan hyvin, kun mä asun täällä, olisiko ollut 10 vuotta. Okei, eli sä todella tiedät Porvoon hyvin. Mihinkäs me mentäis sit seuraavana? Mennään vaikka mun mumman antiikkikauppaan. Antiikkikauppaan? Onpa erityinen juttu, mennään! Minkälainen sun mummi on? Ihana. Ihana. Ihanaa. Onks se tää? Joo. Oh my god, tää auto! Ihanaa, mun tekis vaan mieli mennä halaamaan sitä. Ja minähän menen. Ihanaa. Mennään sisälle. Moi Eerika. Moi. No niin, täällä on mummikin. Moikka. Moi. Moi Henna. Moi, no voidaan me halata. Voidaan. Hei, sulla on ihana liike. Oi kiitos. Tää on aivan ihastuttava. Mitä kaikkea täältä niinku löytyy? Mä voin sanoa, että sä tykkäät tästä seinästä tosi paljon. Tuu tänne. Ihania. Ei mä en kestä. Wow. Tiedätkö mikä tää on? No en kyllä tiedä. Mitä sillä tehdään? Sillä pysäytettiin ja päästettiin junat. Toinen puoli on punainen ja toinen puoli valkoinen ja sit sitä vaan niinku pyöriteltiin siinä junaraitteen. Niin, että saako mennä vai täytyykö niin pysähtyä? Wow, en ois kyllä hei tiennyt. Mikä on sun lemppari juttu täältä? No, täällä on nämä kaikki taulut ja nämä kaikki värit. Niin. Hei, eiköhän me lähdetä jatkaa matkaa. Mitäs sanot, Eerika? Joo. Joo, mut kiitos suunnattoman paljon, kun saatiin käydä. No ihanaa, kun tulitte käymään. Niin, tää oli niin kiva. Ja nyt sitten vaan kiertelemään vanhaa. Hyvä, me lähdetään. Hei, moikka. Vaan. Moikka. Moi, sun mummis vaikuttaa niin ihanalta. Mm. Sä olet kyllä ihan oikeassa. Eerika, kerroppas vielä vähän jotain itsestäsi. No, mä harrastan teatteria. Sä harrastat teatteria? Mä kuulin kuule. Okei. Me voitais ottaa pari teatteriharjoitusta. Todellakin me voidaan ottaa pari teatteriharjoitusta. Hyvä! Sä pääset opettaa mua. Joo. Jes. Mikäs me valitaan meidän lavaksi? Mennään tonne. Joo, hyvä. Mulla on semmonen tuomion torni. Me mennään semmoisiin ansoihin joudutaan. Siitä, mitä mä näyttelen, niin osata arvata, että mikä se mun ansa on, mihin mä tipun tai joudun. Aa! Saanko nyt arvata? Joo. sä meinasit tippua. Ei kun sä tipuit johonkin. Joo. Okei, menikö oikein? Joo, ja nyt sä joudut. Ai, nyt on mun vuoro. Sun pitää yrittää päästä ohi siitä ja sit sä joudut johonkin toiseen. Tippuuko sun päälle jotkut niinku semmonen häkki? Joo! Se oli, että sä liukastuit. Ja tässä on vaan 5 eri ansaa. Ja sit me päästään semmoseen aartelua. Se oli joku sähköisku. Joo, hyvä! Tosi hyvä! Ja sitten.
söit jotain kiellettyä? Mä selitän näin kaikki. Joo. Ja sit mä löydän aarteen ja sun pitää arvata mikä se on. Joo. Yes. Molempien. Sitten täällä joku tarjoaa jotain. Ei kiitos, kiitos. Ja sit mä löydän aarteen. Kruunu. Joo! Hyvä! Hienosti arvattu. Huhhuh, läpyt sille. Nyt päästään näkee sun huoni. Joo. No niin. Ihanan korkea huone. Nyt sä saat esitellä mulle. Tuossa on tämmönen Barbie-linna. Makee. Ja sit siinä on kuva musta, kun mä oon 5-vuotias. Ihanaa. Saaks tän täältä nostaa? Joo. Ja sit tossa on mun pikkusisko Vanilla, se on 9-vuotias. Okei. Okay. Ja sit tuolla on mun pikkuveli Elia, se on 7. Okei. Okay. Sitten? Täällä on Barbeja. Niillä on kiva leikki siskon kanssa. Niin. Niitä on kivaa tehdä semmosia erilaisia vaatteita niillä. Niin totta. Hei, näähän on hienoja. Joo. Sitten? On mun pikkuvelen senkin. Onks toi sun pikkuvelen unilelu? On, sen nimi on Sami. Sitten sen toinen sänky. Se on mun ja mun pikkusiskon. Ihanaa. Mä oon... Oh, kato, kattokaa! Tervetuloa, Mara. Ihanaa. Oi, kiva, kun sä oot kirjoittanut mulle tällaisen. Niin, tässä te sit nukutte. Ja. Kylki kyljessä. Hyvä. Sulassa sovussa tietty. Ja. Hei, Erika, sulla on täällä vielä joku taulu. Joo. Onpa hauska! Tässä lukee, ollaan kavereita joukos. Ollaan ananas ja kookos. Joo, ollaan. Mut hei, meidän Eerikan päivä alkaa olemaan pulkassa. Ihanaa, kun sä kutsuit mut kylään. Oli ilo kutsua sut kylään. Oli niin ihana päivä. Niin ja tuntui tosi merkitykselliseltä päästä sinne sun mummin antiikkikauppaan. Sit vielä halit. Mm.